Ei se mitään haittaa. Zaten. Sillä lailla. Sitten mitä? Voisi ottaa vähän vielä kahvia ja katsoa tuohon maitoon semmonen pieni lounge. Laitetaan lounge. Sitten mitä vittu. Sinne vaan. Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 8 pelaamista. Se on Romu täällä Murjinsta. Zangeli vielä. Eikä siinä. Lähdetään jatkamaan. Elikkä me ollaan nyt tosiaan täällä Estrissä edelleen ja hoidettiin hirmuisen pitkä jutteluskenaario jälleen kerran alta pois. Mutta ennen kuin me lähdetään täältä Estrissä yhtään mihinkään, niin täällä jossain pitäisi olla joku tyyppi, joka rupeaa meille naureskelemaan. Mä tämän luuttasin. Mä en todellakaan muistanut, että mistä kaikkialta mä voisin saada tavaroita, että mä saan tehtyä itselle Lionheartin. Nimittäin semmoset 12 pulseammoa. Tämä on mulle vähän mysteeri, että missä helekkarihan ne oli. Joten, niin. Takaisin siihen, mitä sä liittyy. Täällä pitäisi olla joku tyyppi, joka meille naureskelee, ja sitten siitä pitäisi muuttua jonkinlainen vihollinen. Ja siltä pystyy, jos haluaa jotain muitakin aseita, parhaita aseita ruveta tekemään, kuten vaikka Exeter. Kenellekään se nyt oli se Exeteri. Mutta Moonstoneja tarvitsee siihen, eli niitä voi mukittaa ja varastaa sitä tyypiltä. Mutta jos sen tyypin ottaa ja päihittää, niin se myöskin pudottaa tämän mukaan, mitä mä luen wikistä, niin 10, yhden semmoisen kristallin, josta voi tehdä 10 pulseammoa. Se ei ole vielä tarpeeksi, mutta no on se 10 lisää. Helpottaa kummasti, niin ne kaksi voidaan sitten ehtiä jostakin muualta. Joten lähdetäänpä ehtinyt ensin vaikka se tyyppi. Can we go? Oi. Saajako me lähteä? Pitääkö mä sulle ensin jutella? What will you do? Yes. Yes, I guess. Alright! Joten, saanko me lähteä täältä? All aboard Ragnarok, joo. Name sounds cool. Kyllähän se on aika siisti. Joo, eli meidän piti ensin sulle jutella, että me saadaan täältä lähteä. Mennäänkö me suoraan Ragnarokkiin? Jos mennään, niin well fuck. Koska minä halusin tuolla Estherissä pysyä. Joo, no. Sinne päästään kuitenkin kohta takaisin. Mitä nyt? Kahvia tähän väliin. Kaikki kuunnelkaa! Miten? From here we go straight to our final target, Ultimisia. Joo, plan already, okay, joo. Mennään Lunatic Pandoraan, pelastetaan Nellonen, hakataan sieltä kaikki, sitten mennään hakkaamaan tosiaan se Adeli, sitten mennään! Ja hoidetaan viimeinen dungeoni tulevaisuudessa tai jossain aikajaksossa. Tulevaisuudessa sen kuitenkin. Joo, ja siellä hakataan sitten final bossia, final dungeon ja final shizzle ja final fantasy 8 ja joo, kyllä. Mutta ennen sitä minä haluaisin tehdä vähän sen niinku side questailu. Joo. Minä en haluaisi mennä vielä sen. Jee. Come on. Can we go? Me tiedetään mitä pitää tehdä. Miksi tämä pitää käydä kaksi kertaa läpi viimeisen 5 minuutin aikana tavallaan? Jos niinku rupeaa miettimään, niin tämähän käyti jo aikaisemmin läpi, niin tämä pitää niinku vielä uudestaan käydä läpi. Hei, mä tiedän, huono muistista porukkaa voi olla niinku minä, mutta ei nyt noin huono muistista. Tai no, ei ainakaan, niin. Hei. Jos minä haluan tietää, että mitä minun piti tehdä, niin sittenhän minä tuun vaikka kysymään, jos minä olen hukassa, mutta ei sitä nyt tarvitse koko ajan uudestaan käydä. Käydäänkö vielä kolmannen kerran läpi? Hei? Joo. Believe in your friends. My friends are my power. Power! Joo. To be friends. To like one another, and to love one another, and to one another. Joo. Hei, Laguna, tiedätkö mitä? Mentävä on. Mennä mun täytyy. Itse meitä grindaamaan. Joo. Kuka osaa niinku sanoa, että mistä tuo oli puoliksi lainaus ja sitten jotain omaa sekoilua siihen päälle omia lyriikoita. Mutta mistä vanhasta lastenohjelmasta tuo on? Helekkari vielä, joku saattaa vielä muistaakin. Että mentävä on. Mennä mun täytyy. Ystäväni katsomaan. Solo. Pyöreä pörrönen, siksi kai enpä kerro. Joo! Can we go? I'm counting on you guys. No laskepa meitä kavereita.
love and friendship and all that sounds corny, but everyone seems to be up for it. Joo. Kyllähän se onnistuu. Yritetään, yritetään. Mennään. Let's go! The epic adventure. It's gonna be fun. Jalka kramppaa. Kiitos peli. Minä en halua, että sinä niinku sekoitat minun suunnitelmat. Joo, takaisin sinne. Go back to the future, mutta ei vielä. Elikkä, nyt lähdetään ehtimään se tyyppi täältä, joka meille naureskelee. Ja se on vasta mahdollista se encounter saada ilmestymään, kun on saanut tuon Ragnarokin ja tulee tänne. Että vasta sen jälkeen. Ja minulla ei todellakaan ole mitään kerro, että missä se tyyppi täällä olisi. Elikkä minun pitää varmaan kaikille täällä jutella. Joo, there's too many of them, way too many of them. Oisitko se sinä? Nauraksä mulle? He's been traumatized. Joo. Nauraksä mulle? Kuka nauraa mulle? Se on varmaankin tämä. Muutukseen. Hei. Joo. Se naura. Pitikö mun käydä ruudusta pois, että se muuttuu tai jotakin? Se ei näytä nyt tekevän mitään, se on vaan traumatisoitunut. No joo, tullaanpa ihan äkkiä tuon kanssa juttelee uudestaan, kun tässä menee aikaa tässä hitaassa skeneen vaihtamisessa ja muuta. Leikka, liima, askar, töille. Mielenkiinnolla otan, jos joku sitä oikeasti joskus joku helkkari remiksi mulle tekee. He's been traumatized. No ei kai. Kyllä minäkin traumatisoituisin. Traumatisoituisin. Noin, tulihan se sieltä. How do I word? Traumatisoituisin, jos minäkin työskentelisin jollekin saakeli Adelille. Ei Adelille, kun siis tälle Odinille. Homman välillä satanetta. Wizagliviet. Miten tuo lähtee käyntiin? Perhana. How do I do this? Todii! Löytyhän se tyyppi. Se on tämä tässä. Helekkari, että sinua saa ehtiä, äijä. Sakeli. Your time has come. Fix it, Elnoel, fight is a go. Rinoa on heikolla hapella myönnetään, mutta meillä on Zelli, joka tulee tuolla blokkailemaan, ja sitten meillä on Skullipoika, joka pistää tämän matalaksi alta aika yksikön. Let's do this! Come on, you fucker! Paljonko? Melkein 2 000 normihyökkäsi, joo, ei huono. Mitähän sulla olisi ollut dravattava? Pain ja double? Joo, no eipä sitten mitään. Turpaa vaan. Noi, nui se pitää saada tapettua. Luck plus 50% ja sitten deathi automaattisesti. Joko se vaikka tulisi sieltä. Wizard Stone vieläkin. This might take a while. Suddenly Odin. Minulla alkaa riittää. Joko nyt tippuu tai ei tipu. Jos ei tipu vieläkään, niin sitten minä rupean pelaamaan korttia aivan tajuttomaan urakalla ja ehtimään niitä perhana Elnoille kortteja. Koska se on toinen vaihtoehto. Come on, Odin. Tulee expaan minulle. Minulle riittää nyt tämän puolen tunnin hakkaamisen jälkeen. En tiiä. Puota kortti tai puota semmonen sakeli kristalli. Jompikumpi. Please. Fucking please. Ihan sama mitä puotat. Mulle riittää sun kanssa tarpeilu nyt. Wizards time. Joo. Fine. Olen 5 tuntia, ehkä enämpikin jälkeenpäin myöhemmin. Vihdoin viime ollaan semmosessa tilanteessa, että voidaan ruveta tekemään itselle aseita, hommamaan itselle Doom Train,
Ja mitähän kaikkia muuta. Tässä on paljon, paljon selitettävää, joten koittakaa pysyä mukana, jotka haluaa pysyä mukana, jotka ei halua pysyä mukana, niin katsokaa vain, it's gonna be miracle, nice things happening. Me ollaan tosiaan, niin kuin huomaa, täällä Balampiin tultiin, niin täällä meikäläinen on harrastanut kortin pelaamista ja paljon. Sellin äitiä vastaan, kun pelaa, niin sieltä on mahdollista saada, missäs ne on? Elnoille nimisiä kortteja, tätä pahemmanlaatuista vesinokka, WC-ankka, eläintä, en mä tiedä. Tätä vastaan, kun olisi tarkoitus ollut alun perin taistella, siltä olisi saanut tavaroita. Joista olisi voinut myöhemmin sitten tehdä noita. Mitä ne nyt olikaan taas se? Siis niitä pulse rounds, mitä on vatkaa, pulse ammoa. No, mä en ole ihan varma. Onko niitä mahdollista vaan saada tuolta viholliselta tippumaan pelkästään CD4-osessa vai pitääkö olla joku tietyn levelillä niinku tarpeeksi korkea? Mä en ole ihan varma tästä. Ajattelin, että kun siinä meni turhan kauan aikaa, niin otetaan sitten vaihtoehto B ja kerättiin näitä kortteja. Ja mitä huomasin, niin kaikkein helpoin, aivan pirun kauan siinä meni siltikin, mutta helpoin hommata justiinsa täältä Sellin äitiä vastaan pelaamalla. Niitä ei tosin tarvitse kuin 20 kappaletta, mutta niitä nyt on varalta yhtälä 20. Ja jos haluaa, niin niitä ei oikeastaan tarvitse kuin 10 kappaletta. Ja näin minäkin muistelin, että se olisi pitänyt olla tilanne näin. Koska on mahdollista käydä tuolla Fisherman's Horizonissa sille yhdelle papparaiselle juttelemassa jotain yksi Kalbeidian sotilas härnäs. Sitten kun sen ajaa se sotilaa sieltä pois, sitten menee kohta uudestaan käymään juttelemaan siellä rakennuksen sisällä ramppaa ees taas. Niin sieltä pitäisi saada tältä sotilaalta sitten, joka on haavoittuneena makkoilee lattialla, niin siltä pitäisi saada ammoa, muun muassa noita pulse-ammoja. Mutta kun mä kävin kahtoon, niin se tyyppi ei ollut siellä. Että mä en tiedä, onko mä missannut sen. Onko se vaan semmonen, että se on mahdollista tossa CD2-sen kohdalla tehdä? En tiedä, mikäli se on vaan CD2-sen kohdalla mahdollista tehdä, niin sitten minä olisin missannut ihan täysin. Kun minä oletin, että se on mahdollista myöhemminkin hoitaa, niin jos siellä joku tietää, että onko se vaan mahdollinen CD2-sen aikana hoitaa, niin en mä tiedä. Ehkä minä tein sen jotenkin sitten väärin. No, mutta minulla on nyt ainakin noita kortteja tarpeeksi. Sitten, seuraava asia. Guardian Forceit käydään kahtomassa. Ifrit on nyt level 11. Ja silloin kun se saadaan level 10, niin silloin on mahdollista opetella tää Ammo Refiner. Joo. Se tarvitaan ainakin, jos haluaa tehdä noita pulse-ammoja sitten noista myöhemmin noista tavaroista, mitä saadaan card modilla tehtyä. Mitäs vielä oli? Ifritin osalla ei tainnut olla muuta, mutta Alexanderin osalla taisi olla. Joo, Med Level Upi ainakin tarvitaan. Ja sitten myöskin tarvitaan Doinkeli, joo. Tältä Tonberrykingiltä tarvitaan Call Shop. Ja no, Haglekään ei oikeastaan haittaa, vaikka se olisi. Ja sitten kun meillä on Call Shop ja Hagle, ja myöskin toi Med Level Up Alexanderilla, niin meillä on mahdollista mennä tänne Ability, Call Shop, väärä nappi, Call Shop ja Esther Shop. Sitten kun se on tänne tullut mahdolliseksi, niin täältä voi käydä ostamassa remedyjä. Niitä tarvitsee. Kuinka monta niitä nyt tarvitsi? No kohtahan se voidaan kahtoa, että montako niitä tarvitsi. Mutta niitä oikeastaan itse ostin aivan helekkarimmoisen kasan valmiiksi. Ja sinne oikeastaan ainut, mihin tuota giliä itse on säästänyt, ei oikeastaan mihinkään muuhun ole tarvinnut. No, sitten kun on noita remedyjä ostanut, niin mennään tänne Med Level Upiin. Ja pystytään tekemään Remedy Plusia. Olisiko mulla yhtään remediä täällä valmiina? Että voisi luntata. Ei itse asiassa, niin no samahan noita osta. Joten katsotaanpa Call Shop uudestaan täältä. Tule tänne sieltä, bye! Sitten ostetaan nyt vaikka 10 kipaletta, koska ei sitä haittaakaan. Ka-ching! Ja sitten hetkinen, missä se on? Med Level Up! Level Up! Sitten scrollataan tänne ihan loppuun, missä ne on. 10 will refine into 1 Remedy Plus. Okei. Elikkä 10 kappaletta remedyjä, niistä tulee yksi Remedy Plus. Ja Remedy Plusia, että saadaan Doom Traini hankittua, niin niitä tarvitaan 6 kappaletta, joten 60 remedyä. Eikä siinä. Sitten tarvitaan myöskin 6 Steel Pipea, ja toivon mukaan meillä niitä kaikki on. Toivottavasti mä en mitään unohan nyt tässä selittää, koska tässä on niin paljon asioita, mitä pitää käydä läpi. Mitä? Niin.
Steel Pipe, niitä 6 kappaletta oliko? Pitäis olla. Muistaakseni 7 taisi olla, mitä tuossa kahtoin äskettäin. Joo, siellä. Steel Pipe 7 kappaletta. Sitten vielä Marlboro Tentacle. Seen enough hentai to know where this is going. Missäs ne täällä on? Niitä tarvitaan myös 6 kappaletta. Noita on mahdollista hankkia myöskin korttipelien kautta. Tai sitten voi mennä tonne Estharin lähettyvillä... Pystyisikö me näyttämään karttaa tässä vaiheessa jostakin? Vaikka, että se ei tainnut tässä vaiheessa olla mahdollinen mistään kautta, ikävä kyllä. Estharin lähettyvillä kuitenkin menee Ragnarokilla semmoiseen... alueeseen, joka on aika korkealla. Pelkkää mehtää Estharin lähettyvillä tosiaan semmoinen alue, johon pääsee vaan ilmalaivan avulla. Tai no pääsee sinne varmaan vesiteitsekin, mutta itse meni ilmalaivan avulla. Niin siellä on pelkästään mehtää. Sinne mehtään menee tappelemaan, siellä tulee random taisteluita tosiaan ja niissä saattaa tulla Marlboroja. Ja niille oikeastaan paras lähestymistapa, koska niillä on toi perhanan Bad Breath. Niin... joka laittaa aivan hirviän kasan kaikille statusefektejä, että ei taistelemisesta tule yhtään mitään. Niin siellä käyttää Mugin. Mugiloi sitä vähän, se varastaa tentakleisiltä. Iristire pääsee, sitten juoksee karkuun. Sitä tekee muutaman kerran. Oikein suht helppo strategia. Plus kannattaa tallentaa ennen kuin rupeaa yrittämäänkään edes. Käy muuten heikosti, että pitää taas lentää sinne uudestaan. Ja mitähän muuta vielä piti selittää. Olikos vielä jotakin? Oli itse asiassa. Items... Mitähän ne nyt taas oli nimeltä? Ne oli Dragon what? Dragon Fang. Noita tarvitaan 6 kappaletta myöskin. Dragon Fang with Recovery Force. Noita tarvitaan tosiaan 6 kappaletta ja... helpoin keino oikeastaan minusta oli, että niitä löytyi tuolta... no, kartalla kun etsii, että missä on Kalpeidia Garden, niin siinä suht lähellä Kalpeidia Gardenia on yksi semmonen vuoren rinneke tai mikä onka. Ja siinä heti vuoren vieressä on mehtää. Sitä seinää kun hallailee ja juoksee siellä mehtässä. Siellä tulee näitä. Höh, nyt mulla taisi unehtua sitten se vihollisen nimi, olisikohan mun sen korttia tällä ehkä. Let me just see. Kyllä se pitäisi olla, jos se ei niinku hankittu, niin ainakin pitäisi kuvaa näkyä, että minkä näköinen se tyyppi oli. Suurin piirtein tietää. Grendel, noita. Noita tuota tulee siellä mehtäsen. Semmosen päihittää, se tiputtaa hyvällä tuurilla justiinsa tommoseen Dragon Fangin. No, kaikkein helpoin, että kun hommaa mahdollisimman äkkiä sen tyypin hengiltä kritikaalilla, lyö vaikka Squallilla plus siihen liittää vaikka toi statusefekti Death 100-prosenttinen. Se kuulee aika äkkiä, sitten niitä tipahtelee. Joo, olisikohan siinä vaikka kaikki? Toivottavasti muistin kaikki selittää tämä ensimmäisen 10 minuutin aikana nyt, että huhuja. Kauan meni kyllä grindata, mutta niin. Jospa siinä olisi nyt kaikki selitetty, mitä piti tehdä. Joo, aloitellaan sillä, että etsitään täältä se perhana sormus ensin. Solemn Ring. You called upon me. I am... all aboard! Doom Train! Tai Crazy Train, niin kuin itse tykkää tuota välillä kutsua. Tän mennään ihan legit nimellä Doom Train. Yes, confirm. Doom Train hankittu. I shall become your ally. Selvä homma. Nice. Käväs kahta, että minkälainen tää Doom Trainin oppimateriaali täällä olisi. Element Defense kertaa 4. Oh my lord, tuo olisi hyvä. Dark Side ei ole välttämättä vielä, koska se on muillakin opittuna. Absorb. Joo. Auto Shell. Oikein pätevä. Forbidden Med Refiner. Totupa nyt en muista, että mitä... kaikkea tolla pystynyt tekemään, mihin se voisi olla hyödyllinen, mutta sen voitais... Junk Shop. No, pistetään sinut opetteleen tuo. Junk Shop. Katsotaanpa muuten, että minkälainen tämä... missä se on? Junk Shop siellä. Minkälainen tämä on? Who needs a remodel? Se pystyttäis mennä tänne suorinta reittiä niinku
Junk Shoppi pystyttäis täältä laittaa noita asseita kuntoon. Okei, tää on perhana hyödyllinen tuolla, sitten jos lähtee muillekin haluaa asseita hommata, tavaroita hakia, korttia pelata näin poispäin, ei tarvi mitään kauppaa erikseen lähteä hakkeen, kun se on meillä taskussa. Fancy that, fancy that. Joo, no, mutta nyt on ainakin toi Doom Traini hankittu, ja seuraavana itse asiassa ruvetaan card modia harrastamaan. Ihan ekana, card mod, sitten missäs ne on ne minun tavarat. Siellä Elnoilet. Kaksi Energy Crystallia, kiitos. Ja sitten... Sitten missä on? Siellä on Amory Fighter. Energy Crystallit, ai että. Me saadaan 20 pulsammoa, eikä me edes niin montaa tarvita. Mutta onpahan tarpeeksi. Noi. Tiedättekö mitä? Nyt on erittäin eppinen hetki koittanut. Hello! Hello! Nimittäin me saadaan Squallille Lionheart! Aivan perkeleen hieno ase! Saakeli vietä, tuo näyttää upealta. Tuo näyttää niin hienolta. Ehdottomasti kyllä sen hankkimisen arvone. Ja myöskin minkälainen hyökkäys sitten limitti Lionheart-niminen tälle Squallille on mahdollista saada. Niin ai että tää on herkkua. Fuck yeah! Remodel Squall's weapon to Lionheart! Ultimate weapon Skullipojalle hankittu. Fuck yeah! Ai että hieno fiilis. Kyllä se kauha siinä meni hommata tuo ja grindailla, mutta nyt se on hankittu. Ah, yes. Mitähän sitten alkaisi tekemään? Elikkä mäpä katson näitä mun muistiinpanoja. Elikkä Estarissa on käyty pöpöilemässä. Nyt on Doom Traini hommattu. Nyt on Lionheart hommattu. Seuraavana voitais mennä hankkiin lisää summoneita. Ja... montako meillä nyt puuttu, että muista? Okei, ne kaksi, jotka on mahdollista hankkia, ja sitten main storyn mukana viimeinen. Alright, alright. Lähdetään hankkiin ne kaksi. Suunnataan ensin tonne... Tonne... yksi asia vielä pitää mainita. Grindailin tavaroita ja itemeitä ja AP:ta, että mä saan tuon Amorifinerin, niin mä käytin ihan pelkästään selliä, ja selli on nyt vähän niinku muista ylilevuisempi 2.7. Ainakin muihin nähden se on aika helekkarin korkealla. Tuota ei tarvi murehtia tuota selfieä. Niin. Selli level 27, samalla kun siinä kehitti näin poispäin vahingossa selliä vähän pakosta. Niin myöskin käytin tota strength-bonusta ja olikohan vitality-bonus muistaakseni. Voitaiskohan me kahtua sun stats sitten sä äkkiä, että minkä verran sillä muuten on sitä strengthiä tänne. Strength 49 tässä vaiheessa. Se on aika hyvä. Se on aika hyvä tässä vaiheessa. Ilman niinku, että millään buffataa, millään magicillä tai junctionilla yleensäkin. That's very good. Oikein maittava. Junktioneja myöskin, jos haluaa joku kahtoa, niin näytetään tässä nyt pikaisesti, että millä kokoonpanolla minä olen valmistautumassa lähteen tonne noita summoineita hankkimaan. Ja itse asiassa joo, koska Squallilla kaikkein eniten tuota HP:tä, niin sen takia myöskin täällä cover ja defend ja HP:tä ja vitalityä näin poispäin. Mutta samalla, olikohan Rinoalla? Joo, sulla on Mug. Sekä encounterina on plus matchikki, jos haluaa jotain dravata, mutta ei välttämättä kyllä mitään edes tarvi ruveta dravaille. Joten joo, ensimmäistä summonia, tai oikeastaan toista summonia tässä tämän session aikana nyt hankkimaan, nimittäin entententententelgamentten haetaan vaikka ensinä toi kaktuari. Vaikea taistelu, mitä itse muistaa, mutta eiköhän se mene. Olettais, että ollaan statsien suhteen hyvässä jamassa. Minä palataan ihan pikkasen volyymeita taas pienemmälle. Huutaa minulla melko paljon tänne headsetti. Please. Sä... tuon. Ah. Nice. Kiitos. Nyt. Hello, hiiri, jos näkyy siinä ruudussa. En tiedä. Se on suurin piirtein... eikö tuolla oli toi Travia? Se on suurin piirtein jossain täällä, missä mä grindailin niitä... Näillä alueilla, missä mä grindailin niitä Marlboroja. Sitten Grendelit oli... hetkinen, Desert Prison.
on tuolla. Eikö tuolla ole Edeas House? Missä on Desert Prison? Tuolla. Niin kun eihän se enää tässä kartalla näy se Kalpeidia Garden, koska sehän otti ja lähti niinku Annekki tähti. No sitten se on vähän vaikeampi näyttää. No joo. Kylläpä se siitä. Minnehän päin. Let me think. Eikö se ole nyt tonne suoraan eteenpäin? Vissinkin. Mennään sinne päin. Ja mukulat ulkona huutaa, jee, hyvä. Pitää laittaa kohta ikkunaa kiinni. En mä tiedä, kuuluuko nyt huutaminen tänne mikrofoniin, ottaako se, mutta... Tai kenen siellä huutaa ja heilui? I don't know. Hei. Mä lyvättä siellä. Minne päin. Missä se kaktuori oli? What was the kaktuori? Jossain tässä ihan lähellä se pitäisi olla se reuna-alue. Onko se vielä enää pitää tänne päin? Siellä on Estari. Ja se saattaa muuten olla itse asiassa enää pitää tänne päin, kun en laittanut itselle muistiin, että missä se on. Täällä on nämä. Ei. Aivan. Oliko se... Mennäänpä, kun meillä emulaattori kertoo, niin vähän äkkiä tuonne nopeampaa. Kerro kuin fast. Aha! I found you! Tänne näin. Sitten siihen parkkeerattaa ottalle. Eikä tuota yksi spawnauspaikka, mihin se täällä pomppii. Jos se täällä pomppii, siellä! Haha! Saman tien oikeaan paikkaan päästi. All right, matey. Hello! Moi! Alright then. Sitten. Mitä? Cardingi. Oo, paljonkohan tää tekee? Katota, kuinka paljon tekee? Paljon mitta. Sitten hyökkään kerran. Ihtäskin puolen millenä. Tapa. Okei, tappan. No, sinä voit vaikka mugittaa ja sinäkin voit sieltä jotakin tehdä ootellessa. Sitten... Ei kyllä nää. Oiskohan tossa skuoli? Joo. Koska minä haluan tämän hoitaa sillä tyylikkästi. Mahdollisesti, jos oikein hyvää tuuri on, niin päästään myöskin näkemään toi... Toi. Limit... Oh, snap, väärin. Roo, mitä sulla muuten on? Demi, tornado ja... Jotain? En tiedä mitä ne on. Mitä sulla on ravattava? Meltdowns. No... Joo, voisi olla hyödyllinen, mutta... Ei minä tällä hetkellä tarvitse... Minssä? Tuolla vissi jos kuoli. No ei! Goddammit! Nui, tossa! Cactus Thorns! Oi! Sain vahingossa niitäkin varastettu. Come on! Please! Tonnepä! Joo, no, katsotaanpa, miten paljon me tehdään damagea tällä hetkellä ihan normaali hyökkäyksellä. Plus kritiikali vaikka se. Oo, 5 000 aika nätti. Älä vielä hengitä. Hengitä! Älä vielä hengitä, kun siis älä vielä lähe hengiltä. Älä vyöllä. Vyöllä, älä. Jätetään nyt vaikka... Sulle potioni, miten? Has nothing. Okei, siltä on kaikki varastettu, mitä sillä on. Noin. Vaikka sitä 200 helaa, niin et makkoile. Come on, squall. Ei mitenkään päin vielä. Pitäisiköhän, uskallanko mä käyttää kritiikalia? Kai mä vähän uskallan. Kai mä en oo ihan varma tästä skullipojan... Hei, please! Tonne! Skuolin tosta... mahdollisuudesta heittää tuo... Deathi, että se pitäisi nyt olla kuitenkin... mahdollisesti aktiivinen. Pitäis kai se olla. Joo, tonne. Has nothing. Squallilla ei oo mitta. Noi. Come on. Tämänkin olisi voinut tehdä tietysti aikaisemminkin, mutta oh well. Mutta, niinku huomaa, niin yksi asia on erittäin hyvin. Jälleen kerran. Kyllä mä sen kanssa kyllä kauan paininkin taas se, että sä ton... Don. Emulaattorin toimimaan. Nää.
Recover... Eikö mitä? Draw... Mitä sulla täällä oli? Demi, Meltdown... Ota niitä vaikka muutama. Jos säilyt hengissä. Joo, säilyt. Hyvä. Please, tonnepä. Mut je, niin, että sain tuon emulaattorin tosiaan takaisin toimimaan. Se ei enää nää taistelut, ei ainakaan tämä nähtävästi lakita, ja kyllä sen kanssa sain niinku taas se hermot menee tätä. Mitä ihmettä? I can't help it, man. Can't help it, man. Se ainakin toimi, niin se riittää minulle. Joko nyt? Jep. Rensokuken. Katotaan, tulisiko meillä Lionheart? Tulisiko meillä eeppinen lopetus, please? Wish me luck. I'm gonna need it. Come on, Squall! Viimeistele se. Oo, ja tyylikkään näköistä taistelua. Hei, oho, ja miksi et sä ottanut? En tiiä. En vielä kuollu. No. Uudestaan vaan Rensokukken ja sinne vaan Squall. Jospa nyt ei ohjaan toimis vähän paremmin. Ei, tää halua toimia mulla oikein kunnolla nyt. Oh well. Miksiköhän ei? Oh, Lionheart! Oh god, kahtokaa nyt tätä! Jumalauta, tää näyttää muuten ja eeppiseltä. Fucking check this out! Tämä on niin hemmetin hieno. Fucking rip him apart! Come on, Squall! Oh god, the damage! Oh, holy shit! On se hieno! On se hieno! Ja sinne taisi puolta, kyllä. My god, tuo näyttää upealta. My god, tuo näyttää toi Lionheart upealta. Oh my goodness. Couldn't find any goddamn shit. 20 apeita, Madrush. Joo. Ja sitten Kaktuar. Jep. Oi. Eikä siinä. Normi nimi vietään tälläkin. Kaktuar, welcome aboard. Yksi vähemmän.